Happy birthday to you. Suvi ja Heidi. Birthday dear Julie. Happy birthday to you. Kova vaan. Vielä. Näetkö pilailukynttilä? Ei. Kipinöi kyllä. Niin kipinöi. Mitä jos on pilailukynttilät? Ei ne voi olla. No niin, hyvä. Seis, älkää puhaltako enää. Tää on aika jännä. Ne on pilailukynttilöitä. Mulla on ostettu vahingosta. Puhutaan kaikki yhdessä. Se pitää poimia pois sieltä, vai ei se auta.